Se on jumalten juoma, jonnen parhain kuoma. Se saa keulimaan moposi. Suuttuu opesi ja oposi, kun koulun käytävillä yhä huutelet sä meemejä, vaikka kello väliin tunnilta jo sisään soi. Tietokoneen luokassa Viljamin veljeä hakkerointiasioissa konsultoida voi. Ikäraja 15, ei kieltojanoa poista. Jostain löytyy hakija, hyvän pärittelyn takia. Aina jonkun sentin voihan siitä lisää maksaa, että Tero, jolla ikäritti sulle tölkis toi. Graffiteja piirrellä nyt iltaan asti jaksaa, Juusokin kun litran sitä tyhjään mahaan joi.